Hei. Tänään kerron Pentin tarinasta. Pentti oli tavallinen mies. Hän oli erakko. Hän halusi asua ulkona sivistyksestä. Hän ei tykännyt ihmisten mylinästä. Yön tullessa. Aamun tullessa. Taas päivän tullessa Pentti löysi uuden vuoren. Hän kapusi sinne. Ja päätti. Rakennan vuoristohissin, että pääsen tänne toistekin. Tämä oli Pentin mahtava tilaisuus muuttaa kaupungin hälinästä pois. Pentti päätti muuttaa vuorelle. Eräänä päivänä hän meni alas. Päivän kuluessa hän tuli ylös takaisin. Työkalupakki kädessään. Vasara ja uusi hattu ja tietenkin puutavara kärryssään. Kahden tunnin jälkeen Pentti oli rakentanut talonsa pienen mökin vuoren huipulle. Täällä Pentti sai kuulla omia ajatuksiaan rauhassa. Mutta koska Pentti oli uskovainen, hän pysytti kappelin. Hän uskoi, että Jumala antaa hänelle vielä mahdollisuuden. Jonain päivänä. Eräänä päivänä Pentti kuuli ihmisten kiljuntaa ja karjuntaa. Kaukaa naapurikukkuloilta. He huusivat, ampuivat kuulapistoleella Pentin taloa, häiritsivät ja huusivat ja möykkäsivät yötä päivää. Joten Pentti uskaltautui koittaa lähteä kuuhun selvittämään omia ajatuksiaan uudestaan. Hän rakensi aukon, ikkunan ja turbiinit. Ja tietenkin avaruuskypärän, että hän saisi happea. Ja avaruuspuvun. Pentti päätti lähteä kuuhun eräänä päivänä. Sitten Pentti lähti kuuhun. Kuuli musta kuin myntti. Pentti laskeutui kuuhun. Ja rakensi kuun pimeällä puolella oman mökkinsä. Ruokahihnankin hän rakensi, että pääsee kärryillä maahan hakemaan ruokia. Näin Pentti oli onnellinen, kunnes Seketin ufot alkoivat kiusaamaan häntä. Ufot pitivät kummallista älämölyä. He pitivät koko ajan valojansa päällä. Ja katsoivat Pentin jokaista liikettä. Silloin Pentille tuli tarpeeseen lähteä. Hän jätti aikapommin jälkeensä.
ajatteli Seegatin ufot saavat kyytiä. Hän lähti takaisin kotiplaneetalleen. Otti avaruuspuvun pois ja oli valmiin laukaisemaan nappulaa. Kun hän oli valmis siihen, hän painoi nappulaa. Pum! Koko taivas välähti punaiseksi. Ja meret menivät sekaisin, koska kuu ei enää hallinnut niitä. Tuli tulva. Pentin kotivuori oli mennyt. Pentti ainoana ihmisenä maan päällä avaruuspuvussaan. Oli hyvin onneton ja katui tekoansa. Mutta hän sai sen anteeksi. Sillä ehdolla, että alienit tulisivat maan päällä asumaan. Pentti hyväksyi. Ja alienit valtasivat maailman. Alieneiden ihmeellisillä säteillään he syöttivät heidän ufonsa ja alienit maan pinnalle. Pentti oli hyvin onneton ja katui tekoansa.